Hello ja tervetuloa vuoden ensimmäisen vlogin pariin. Tänä vuonna on julkaistu jo 2 videota, koska mun kone vähän leikkasi kiinni. Ja mä oon siis nyt tän joulun aikana ostanut itselleni uuden koneen. Sen takia mä oon saanut vasta nyt nää 2 videoa ulos. Mutta on ensimmäinen video, minkä mä kuvaan tänä vuonna. Tänään on siis 4. päivä tammikuuta ja tänään on maanantai ja tänään loppui virallisesti mun lukuloma. Mä pidin siis 2 viikkoa taukoa ja nyt tällä viikolla pitäisi alkaa taas lukea. Tavoitteena olisi 20 tuntia, mutta tänään en kuitenkaan aio lukea ja siihen on tosiaan yksi syy ja se on tämä minun asuntoni tila tällä hetkellä. Kaos on vallannut Hannan asunnon. Mä just saatoin Patrikin. Se lähti takaisin kohti sen omaa kotia Saarijärveä ja meidän tänne yksin. Ja nyt me ollaan kahdestaan oltu täällä oikein lomamoodissa ja ei olla siivottu, ei olla tiskattu. Pestiin kyllä pyykkiä, mutta ne pitäisi laittaa vielä tonne takaisin ja pitäisi lakanat pestä. Ja tänään on tämmönen päivä, että mä siivoon ja pistän kaiken niin kuin järjestykseen ja sitten huomenna pystyy niin kuin aloittaa ihan tavallaan puhtaalta pöydältä, kirjaimellisesti puhtaalta pöydältä. You become impatient and you just become scatterbrained and like... No niin, mä sain diskattua ja mä laitan tässä itselleni vähän ruokaa, kello on vähän välillä 3. Me löydettiin, koska Patrik on tunnistunut Lidlistä, niin tällaisia falafeleja pakkasesta ja täytyy sanoa, että vahva suositus. Paistan ne vaan pannulla, niin niistä tulee oikein ihana rapeita. Noitten kanssa niin mä oon valmiiksi tehnyt kuskusia. Ja sit mä paistan vielä pannulla tällaisia Lidlin jotain. Tämmönen vihannesmiksi. Ja huomaatte mun naamasta varmaan, että suklaata on tullut syötyä. Siinä. Tuossa on kastikkeena valkosipulin dippiä, mitä on jäänyt yli. Mä ajattelin, mulla on tässä tämmönen kunno... Mä näytän tälle. Pyykkivuori, niin viikolla näitä. Tässä samalla, kun mä ajattelin, että mä teen pienen tämmösen life updatein. Mun mielestä se mun viimeisin vlogi, minkä mä kuvasin, niin loppuu just ennen sitä jouluviikkoa. Torstai oli jouluaatto, niin mä olin maanantai, tiistai, keskiviikko töissä. Täytyy sanoa, että nää on kyllä siis toi loppuvuosi on niin semmoista niin kuin raskasta asiakaspalvelutyössä oleville työntekijöille. Että täytyy sanoa, että keskiviikkona olin aika puhki ja mä lähdin sitten siitä suoraan junalla Jyväskylää kohti. Ja sitten mun poikeustava nappas mut siitä kyytiin ja mentiin Saarijärvelle. Ja oltiin siellä koko melkein loppuvuosi. Se on ihan erilaista olla niin kuin jonkun toisen kodissa kuin omassa kodissa, koska mä en vaan niinku pysty sammuttamaan mun aivoja, mä näen koko ajan jotain tekemistä, niin se oli ihanaa, kun pystyi ihan vaan niinku irtaantumaan kaikesta ja vaan niinku olla. Mä päätin nyt sitten kertoa tämän tarinan samalla aikaa, kun mun pyykinpysukone linkosi täyttä niinku sitä viimeistä linkousta, ja se oli todella ärsyttävää kuuntelemista, joten tässä on mun uusi vuosi, tai mun ja Patrikin uusi vuosi, pähkinänkuoressa. Mä olin töissä 9 asti, mä olin kotona noin 10. Sitten me tehtiin takoja, syötiin ne takot. Ei katsottu kelloa ollenkaan missään vaiheessa, me vaan hengailtiin ja juteltiin ja syötiin ja oli tosi hyvää. Sitten mentiin suihkuun, koska mulla oli vähän innoittava olo töiden jälkeen. Mä pesin hiukset niin mulla kesti vähän kauemmin suihkussa, niin Patrik meni jo pois mua ennen. Ja sitten se tuli siihen mun luo ja sitten oli silleen, että Hanna, me missattiin se. Ja mä olin silleen, että mikä missattiin. Ja sitten oli silleen, että ei mulla olisi käynyt mielessä, että nyt voisi niinku kello olla jo 12. Ja sitten oli silleen, että kello on 12 ja mä olin vaan se, että sä huijat. Mä olin ihan varma, että tää oli nyt joku jekutusyritys saada mut paniikkiin. No, ei ollut. Mä olin vaan silleen, että en usko. Ja pesin niinku rauhassa hiukset ja menin kattoon tuota seinäkelloa ja sit mä olin silleen, kello on 2:12, että mihin tää meni. Ja sit Patrik oli silleen, että niin, että se ihmettelikin suihkussa, että miten kuuluu näin niinku kova pauke. Ja sitten mä vaan äkkiä laitoin pyyhkeen päälle ja sit me oltiin tossa niinku ikkunan vieressä ja katsottiin niinku mun kellosta, että kello oli 12 ja sit oltiin silleen, että hyvää yötä, hyvää uutta vuotta ja pusut toisillemme ja katsottiin tosta ikkunasta ilotulituksia. Siinä oli meidän uusi vuosi, toi vuosi 2020 loppu niin jotenkin tähdellisesti kuin miten se menikin. Ja siitä teki spesiaalin se, että sen sai niin kuin olla Patrikin kanssa ja
oli niinku hauska ilta. Ja sit me alettiin joskus 2 yöllä katsoa Transformersia, mistä mä en tiedä mikä idea siinä oli, mutta mä en ole ikinä nähnyt. Ja sit mentiin nukkuun joskus 4. Idea vade. Paluu normaaliin ohjelmaan. Tää uusi vuosi, niin mä en tehnyt mitään niinku lupauksia. Mä oon joka vuosi tehnyt kunnon niinku kunnat haaveet ja laittanut paperille oikein hienosti kirjoittanut, mitä mä niinku haluan luvata ja toivon ensi vuodelle ja mitä mä teen paremmin ja miten musta tulee parempi ihminen, mutta ne ei vaan toteudu. Sä et edes muista. Mä en edes muista, mitä mä lupasin viime vuonna. Ja varmaan oli jotain tosi kivaa, mitä olisi kivaa tai olisi ollut hyvä saavuttaa, mutta ei ne ikinä tapahdu. Niin ainoa asia, mitä mä lupasin, oli, että mä teen parhaani tänä vuonna jokaisessa tilanteessa ja yritän olla parempi ihminen. Ei tässä sen enempää voi oikeastaan elämässä tehdä kuin yrittää parhaansa, niin sen mä lupaan tehdä. Että semmonen real talk tähän väliin. No niin, nyt olisi aika taas aloitella. Mun piti tänään herää 8, mutta jotenkin silloin 8 herääminen tuntui jotenkin ylivoimaisen vaikealta, niin mä sitten torkuttelin 15 minuutin välein, kunnes kello oli 9 ja nousin ja nyt kello on 10 ja mä alan nyt lukea. Ajattelin, että jos mulla on nyt näin väsynyt olo, niin voi suoda itselleni vähän unta ja yrittää pikkuhiljaa taas siirtää unirytmiin silleen, että menee aikaisemmin nukkuun ja herää aikaisemmin. Mutta olen armollinen itselleni, että tässä ei nyt ole mikään maailmanloppu, vaikka aloitankin tunnin myöhässä. Mä nyt tänään tai tällä viikolla luen tosiaan 20 tuntia viikossa. Vähän tuntuu ehkä nihkeältä ja semmoiselta, että ei vaan niinku huvittais, mutta eiköhän kun vaan aloittaa, niin sitten ehkä jos tästä päivästä selviää kunnialla, niin sitten huomenna onkin jo sit heti niinku paljon parempi ja helpompi fiilis aloittaa taas päivän lukemiset. Tää eka tunti nyt luettu, tai siis ekat 2 tuntia luettu, meni ihan ok. Mä tein taktisesti silleen, että mä aloitin fysiikalla, koska fysiikka on tällä hetkellä mulle kaikista ehkä mieluisinta, vähiten tuskaa aiheuttavaa. Niin mä tein sen, koska sen aloittaminen ei tuntunut niin kauhealta kuin muiden aloittaminen. Mä luin sitä 2 tuntia ja nyt mä ajattelin lukea bilsaa 2 tuntia ja sitten 1 tunnin kemiaa. Mietin sen matikan ihan suosiolla pois, koska se on eniten tuskaa aiheuttava, niin kunhan mä vaan selvyydyn tästä ekasta päivästä, niin sit huomenna voidaan taas jatkaa ihan normaalilla sketsulilla. Huomenta. Eilen kun mä sain luettua joskus 5, oli jotenkin tosi raskasta ja tänään mä sain herättyä 7:50, tai siis noustua sängystä. Parannus kuitenkin eiliseen, kun eilen nousi 9. Nyt vähän väsyttää, mutta olen tässä kirjojen ääressä jo nytten. Kello on 9. Mä vaan eilen illalla jäin tohon sohvalle lakaamaan. En tehnyt mitään joogaa, enkä niinku... Kyllä tää tästä, toivottavasti. Huhhuh. Kuuntelen Lavalandia. Kattokaa, mä oon selkeästi pienen glow-upin tarpeessa, mutta mä nyt päätin, että tänään on se päivä, kun mä joogaan. Mä vaan niin kun, mä teen sen vaikka väkisin, niin ehkä mä niin kun saisin edes vähän energiaa siitä sit huomiselle ja tulisi pikkuhiljaa parempi fiilis ja pääsis taas siihen kiinni, koska mä tiedän, että sit kun sitä niin kun oikeasti jaksaa tai vähän niin kun tulee se motivaatio sen treenaamiseen, niin sitten on myös paljon pirteämpi olo. Ja tällä hetkellä mulla on kaikkea muuta kuin pirteä olo, niin joo. Tein ton treeni ja toi oli siis 48 minuuttia. Ja siis mun jalat tärisi, koska mun sisäreisissä ei ole mitään voimaa enää, kun mä en tehnyt joogaa pitkään aikaan. Mulla ei nyt paljon parempi olo, että mulla on nyt ollut niinku muutamia päiviä. Erityisesti sen jälkeen, kun Patrick lähti, koska kun se on, niin ei jotenkin huomaa sitä omaa väsyneisyyttään, koska saa tietenkin energiaa siitä toisesta. Niin on ollut vähän semmonen tosi latte ja semmonen ei olisi nukkunut tarpeeksi, vaikka ainoastaan mitä me ollaan melkein tehty, ollaan nukuttu ja niin kuin semmoinen vähän energinen olo.
että onneksi tein ja nyt yritän tehdä joka päivä. Mä tuossa mietin, kun mä meditoin, tai tuossa oli toi loppurentoutus, että jos mä haluan olla urheilullinen ihminen, joka urheilee joka päivä, joka on hyvässä kunnossa, joka voi hyvin, niin miksi mä en vaan oo sitä? Tai niinku, mikään ei estä mua olemasta se. Tää ei kyllä tarkenna nyt kauhean hyvin. Mutta niin, että kukaan muu ei oo estämässä mua tekemään sitä, paitsi minä itse. Et sen vaan kun tekee joka päivä, niin sit sä oot urheilullinen ihminen, joka voi hyvin. Niin sit kun mä rupesin miettimään sitä sillä tavalla, niin tuntui vähän tyhmältä. Katsotaan, miten tää oivallus nyt lähtee. Toivottavasti hyvin. Kävin kaupassa, en ottanut mitään videoa sieltä. Kuuntelin podcastia. Mun useampi podcasti on Lordia One ja Jeremyn podcasti Wild Till Nine. Voisin nopeena ottaa, mitä otin kaupasta. Tää on tämmönen perus tammikuun soppaus. Ei mitään epäterveellistä, kaikki kasviksia ja... Ja sitten ensi kerran, kun menen kauppaan, niin kaikki vaan suklaata. Mutta let's see. Salaattia, porkkanoita, minilumutomaatteja, jääteitä, kikerneitä, honey crunch omena, bananaa, juustorastetta, jukuu, hanskille ruokaa, sibulla, siteitä, tamponeja, koska on se aika kuukaudesta. Kesäkurpitsi pitkästä aikaa, vihuita omenoita, paprikaa, tonnikalaa öljyssä, paprikamausta. Devadi! Niin nättejä kuin äitin tekemät, mutta mä annan niitä jäähtyä, koska ne on kylmänä parempia, ja teen nyt mun päivittäisen joogan. Ja päivittäisellä meinaan, tää on toinen pöyhä putki. Mun kulmakarva. Kuten varmaan näette, kävin suihkussa. Katsoin yhden jakson Bridgertonia, Bridgerton, Bridgerton. Ja sarjasta puheen ollen mä katsoin myös Euforian tossa joulun aikana. Niin vahva suositus, ihan sairaan hyvä. Se on HBOlla. Ja sit mä katsoin ton Queen's Gambitin justiinsa Netflixistä, mikä on kans uusi sarja. Ei niinku tosi hyvä, mut niinku hyvä. Jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Mut nytten mä ajattelin pitkästä aikaa, koska mun kirjahylly vaan täyttyy kirjoista, mitä mun pitäisi lukea, niin just mikro piippas, että mun klöki on valmis. Sit mä luen tätä kirjaa. Hello ja hyvää perjantaita. Nukuin vähän pidempään. Löysin sohvalla ja nyt mä teen itselleni tällaisen pikaisen lounaan ennen kuin mä lähden kohti keskustaa ja Hessiä. Huomenna. Okei. Beautiful lady. With me here. Tultiin tähän Hessin luo, me vähän kierreltiin tuossa keskustassa ja haettiin vähän tarvittavia tavaroita ja käveltiin ja mulla tuli jo 10 000 askelta joskus 12, mikä on aika jeppis. Nyt me tehdään pestopastaa halloumilla ja syyä, niin Hessi pakkaa ja sitten lähdetään samaa matkaa. Loistavaa. Palasin justiinsa kotiin. Mulla tosiaan oikeesti tuli 10 000 askelta, yli 10 000 askelta. Ja siis ei tunnu missään, että se oli ihana kun pystyi vaan jutella ja saada raitista ilmaa. Ja se oli just se, mitä mä niinku tällä hetkellä tarvitsin niin paljon. Ja tosiaan käytiin vähän pyörämässä kaupoissa. Mulla oli yksi tarve ja se oli rasva. Niin mä ostin alennuksesta tällaisen jättipullon rasvaa. Ja tässä on pumppupullo ja tää on for very dry skin.
Sitten pari extempore ostosta kuivesampoota. Tää on Batisten kuivesampo, on ainoa kuivesampoa, mitä mä suostan käyttää. Mä en tiedä, että havainnollistatteko te, että kuinka iso tää on. Tää on isompi kuin mun pää, tää pullo. Tää oli kyllä ihan kunnon heräteostos, mutta ostin alennuksesta tämmösen konjaksspongen. Niin tää on kuulemma tosi hyvä. Ja tää vaan niinku uitetaan lämpimässä vedessä ja sitten hierotaan naamaan ja sitten joten testiin. Ja sitten käytiin Lidlissä sitä Halloweenin, mä ostin samalla näitä fucking kaurasydämiä, mitkä on ihan sairaan hyviä. All right, let's begin today. Mä kävin tuolla suihkussa ja mulla on nyt kyllä ihan täysin semmonen olo, että mä menen nyt sänkyyn ja vaan niinku löhön sängyssä, kunnes uni tulee. Kello on 15:09 ja olisi kiva silleen saada unta aika ajoissa, koska mulla on huomenna aamuvuoro. Mun herätys on joskus 4 aamulla. Luultavasti laitan 4 herätykseen. Pitää lähteä kotoa 4:45. Oli aika rankka päivä. Niin kun sairaatista ilmaa, niin se kyllä aina väsyttää. Menen nyt tohon sänkyyn ja nähdään huomenna aamuyöstä, kun mä lähden töihin. Hyvää huomenta. Positiivista. Mä nukuin ihan hyvin. Ja joo. Ehkä mä selvin tästä aamuvuorosta. Kello on 4. Lokasin vaan tuossa sohvalla. Editoin tosiaan mun video, mihin meni pari tuntia. Mut nyt se on valmis ja latautuu YouTubeen. Nyt mä ajattelin lukee ehkä pari tuntia ja keittää kahvia tosiaan. Nyt on lauantai ja mulla on enää 5 luettavaa tälle viikolle, niin mä yritän lukea tänään 2, niin sit huomenna olisi vaan 3 jäljellä, niin sit vois niinku pitää semmosen vähän rennomman päivän sunnuntain. Ah, I did it. Kello on 6:30, but I did it. Keitän tässä sitten tänne kahvia. Mä just nousin ja mä päätin eilen, että mä en laita mitään herätystä tälle päivälle, koska on ollut aika väsynyt ja tänään on sunnuntai ja mun ainoa tavallaan vaatimus tälle päivälle on lukea 3, niin voi ihan hyvällä omalla tunnolla vähän nukkua pidempään, niin se teki kyllä ihan niin superhyvää. Rehellisesti sanottuna on ollut vähän vaikea viikko, niin kuin mentaalisesti. Tuntunut siltä, että on koko ajan semmoinen niin kuin 10 tiekkö tässä niin kuin rinnan päällä ja jotenkin ollut vähän niin kuin hankalaa. Niin sit mä oon nähnyt myös niin kuin tosi paljon painajaisia, mitä mä en yleensä näe. Ja niin kuin, että on ollut tosi ahdistunut niin kuin unissakin. Niistä ei ole niin kuin levännyt ehkä niin hyvin. Tämmöinen rehellinen vaan, että ei ole niin kuin, vaikka voi vaikuttaa niin kuin iloiselta ja niin kuin siltä, että on ollut ihan ok hyvä viikko, niin silti niin kuin en ihan kaikkia kuitenkaan jaa. Ne kaurasydämet on by the way ihan parhaita, mitä Lidlistä saa. Well, do not make haste on our account. Hello. Kello on nyt vähän vaan 8 sunnuntaina ja en ole vlogannut koko päivää, koska mä en ole tehnyt mitään koko päivään. Mulla on ollut tänään suoraan sanoen aika huono päivä, mut nyt tää on vihdoin ohi. Ja tänään on sunnuntai, joten huomenna uusi viikko ja uusi alku. Nyt mä tulin sänkyyn ja otin vähän pähkinöitä ja vettä ja pelaan TFT:tä puhelimella. Tää ei mulla muuta. Välillä saa olla huonoja päiviä ja pitääkin olla huonoja päiviä. Ja silleen vaan voi mitään. Melkein en vlogannut, mä olin silleen, että mä kuvan huomenna jonkun lopetuksen, mutta nyt mennään. Toivotaan, että huomenna olisi parempi päivä ja niin eteenpäin. Moi moi!